Terve, Suomen Kennedy. Taidan katsoa China Peking Olympic Winter Ice Hockey Final, Russia Finland. Taidan katsoa loppuottelua. Suomi, Venäjä. Kahden erän jälkeen 1-1. Kolmas erä alkamassa. En ole ikinä jääkiekko-fani urani aikana ollut näin rauhallinen, kun Leijonat on pelannut loppuottelussa MM-kisoissa tai sen kerran aiemmin olympic-finaalissa. Oikeastaan olen täysin tasainen. Seuraan ottelua makuasennosta. Makaan kyljelläni ja katson rauhallisesti Leijonien peliä, joka on huomissaan. Näin rauhallinen en ole ikinä ollut, jotenka nyt se tulee, se ensimmäinen olympiakultamitali, sanokaa Suomen Kennedy sanoneen. Jatkan kolmatta erää kylmän viileänä, koska Leijonat hoitaa homman tänään.